Mitä tavoitteita ensi kaudelle? Treenatko aina norjalaisten metodilla? Messi vai Ronaldo? Kauden haastavin kisa. Tätä 5 tonnin juoksumista kysyttiin yllättävän paljon. Paljon penkki. Mennäänkö kokeilemaan? Viimeistä viedään. Kautta on jäljellä enää Ruotsi-ottelun verran ja samalla vastailen teidän lähettämiin kysymyksiin. Tervetuloa vlogiin. Oletko harrastanut nuorempana mitään muuta? Mä oon harrastanut telinevoimistelua tosi nuorena, jalkapalloa, vähän sulkapalloa, hiihtoa. Et siinä on ollut kyllä muitakin lajeja, mutta suoraan sanoen kyllä myös juoksu on tuntunut tosi nopeasti semmoiselta omalta lemparilta sieltä. Miten uskallan jättää kameran kuvaamaan tänne vlogia varten, niin ehkä mä en aina uskallakaan, mutta jos löytyy tämmönen sopiva rauhallinen paikka, niin siinä on ihan turvallinen jättää se kamera sitten kuvaamaan, koska varsinkin sitten kun en mä ikinä mene silleen kauas siitä kamerasta, mä oon silleen näköetäisyydellä siitä sitä. Lempi herkku kisan jälkeen, sanotaan vaikka Remix-pussi. Remix Choco on hyvä. Treenatko aina norjalaisten metodilla ja mitä sillä tarkoitetaan? Norjalaisten metodilla tarkoitetaan VK-treenaamista, eli siis, että 2 päivässä tehdään VK-harjoitus ja sitä kautta saadaan niin kuin VK-harjoitteluun paitsi sitä niin kuin määrää, niin myös yleensä ne vedot on semmosia aika lyhkäisiä verrattuna niin kuin ehkä mikä on niin kuin semmoinen vanhan liiton VK-harjoittelu ja sitä kautta saadaan niihin treeneihin sitten myös vauhtia. Ja on sitä omassakin harjoittelussa toki mukana, mutta ei ihan niin paljon kuin mitä sitten monella muulla. Kuinka hyvin tekninen polkujuoksu onnistuu ja onko suunnitelmissa osallistua joskus? No toi mun askel on kyllä semmonen, että sitä ei kyllä poluille tehty, että heti kun astutaan radalta pois, niin ollaan vähän ongelmissa. Ja sen kyllä huomasi, kun käytiin osallistumassa siellä EM-maastoissa, että kyllä se oli vähän vaikeeta. Kerro sun kilpailumanagerista jotain. Kuinka olette päätynyt tekemään yhteistyötä, hänen rooli ja niin edelleen? Tää oli hyvä kysymys. Mun kilpailumanageri on Jasper Buitink, norjalainen. Jasperin rooli on se, että se rakentaa mulle varsinkin noita ulkomaan kisoja. Että keskustellaan aina siitä, että minkälaisia kisoja mä haluaisin saada. Ja Jasperilla on sitten yhteyksiä esimerkiksi Eurooppaan, että se on yhteydessä kilpailujärjestäjiin ja tarjoaa mua sinne niiden kisoihin silleen, että pääsen sinne lähtöviivalle. Ja toi on tosi tärkeä varsinkin tässä nykyisessä ranking-pistejärjestelmässä, että on osaava manageri järkkäämässä noita kisoja, koska sinne lähtöviivalle on aina tosi moni muukin haluamassa. Lempparipaikka, missä oot kisannut, on kyllä niin monta semmoista tosi mukavaa paikkaa, missä on kisannut, että vaikea sieltä on niinku varsinkaan yhtä nostaa ylitse muiden, että hyvä yleisö, iso stadion, totta kai hyvin mennyt kisa. Nämä on niinku semmoisia juttuja, mitkä kaikki yhdistää sitä niinku aina niitä suosikkipaikkoja kisata sitten, mutta nostetaan tässä kohti sitten vaikka Bavnurmen stadion, Budapestin MM-areena ja nyt kun Ruotsi-ottelussa ollaan, niin Helsingin Olympiastadion. Kauden haastavin kisa. Tässä mä nostaisin sen 2000 metrin kisan, mikä juostiin sillä Sipoossa. Että itselläkin oli ehkä siinä vähän nihkeämpi päivä, mutta sitten myös ne lähtökohdat muutenkin siihen kisaan oli vähän semmoista, että vähän haastava siinä oli tehdä niin kuin, kovaa tulosta, mutta tuli pahan kokeiltua. Miten pääsee yli, jos on niin huono kausi, että tulee jatkuvasti uusia pettymyksiä? No, tämähän on totta kai aina haastava tilanne. Jokaisen matkaan kuuluu se, että tulee niitä haasteellisimpia vuosia ja haasteellisimpia hetkiä siinä niin kuin omalla uralla. Mutta se, mikä auttaisi pääsemään sitä yli, on se, että koittaisi löytää niitä juttuja, että minkä takia tuli nyt niitä pettymyksiä, minkä takia tuli huonompi kausi. Se on vähän niin kuin yksittäisessä kisassakin se, että koittaisi miettiä, että minkä takia tämä kisa meni nyt pieleen. Ja sitä kautta sitten löytää niitä juttuja, että mitä pystyy oppimaan ja miten pystyy kehittämään sitä omaa tekemistään. Ja se on niin kuin se mun mielestä se avainjuttu, että miten pystyy pääsemään niin kuin tuommoisesta haasteellisesta tilanteesta sitten eteenpäin. Matkustusunelmia. Mulla on varsinkin Japani ollut semmoinen pitkäaikainen matkustushaave, että se toivon mukaan toteutuisi ensi kesänä, koska 2025 MM-kisat on Tokiossa, niin siinä olisi nyt sitten Japanin reissua tarjolla. Tätä 5 tonnin juoksemista kysyttiin yllättävän paljon ja siihen mä sanoisin ehkä vähän silleen, että mä oon kuitenkin 1.5 tulossa
vähän enemmän sieltä nopeuden kautta, että nimenomaan 8 kautta siirtymässä siihen tonni vitoselle. Sen takia mä sanoisinkin vähän, että se 5 on mulle vähän liian pitkä matka. Että 3 on ehkä semmonen, mitä mä lähtisin vielä kokeilemaan, niin itse asiassa haluaisinkin kokeilla, että mitä 3 niin menisi kisassa. Kuka oli sun idoli pienenä? Tässä tulee ensimmäisenä mieleen Usain Bolt. Mä muistan, kun mä katoin Pekingin olympiakisoja, niin Bolt oli kyllä semmonen, joka itselleni teki vaikutuksen. Ja sitten kotimaisesta toki Jukka Keskisalo ja sitten 17-vuotiaana toi Niklas Sanders oli keskimatkojen kärkinimi, niin se oli kyllä semmonen kaveri, jota tuli katsottua ylöspäin ja semmonen niinku idoli itselle. Mitä mielessä liikkuu kisan aikana ja onko jotain tiettyä, mitä hoet mielessä vai ei mitään? Mä oon tästä aiemminkin vähän puhunut ja tosiaan kisan aikana ainakin itse on aika vahvasti semmoisessa flow-tilassa, että hirveästi ei tule niinku mietittyä mitään. Et se on koko ajan semmoista tosi vahvasti niinku siinä hetkessä vaan olemista. Mutta tätä kun mä vähän pohdiskelin, niin oikeastaan siellä on myös semmoista aktiivisesti itselleen jonkin asian hokemista siinä kisan aikana, ainakin silleen niin kuin pienissä määrin. Aina ennen kisaa mä käyn sen kisan vähän niin kuin mielikuvissani läpi, ja siihen kuuluu aina se, että mä siinä mielikuvassa aina niin kuin hoen itselleni sitä silleen, että tää on se tärkeä juttu, mitä tässä kohti kisaa pitää niin kuin tehdä ja mihin pitää keskittyä. Ja se tavallaan sitten siirtyy myös siihen kisaan, että kun tullaan siihen tiettyyn kohtaan siinä kisassa, niin siinä tulee ehkä semmoinen pieni niin kuin muistutus siitä mielikuvasta silleen, että okei, tää on se kohta, nyt keskity tähän näin. Ja sitä kautta niin kuin on niin kuin semmoisia pieniä juttuja, mitä niin kuin itselleen hokee. Mitä ne sitten on, niin ne vaan silleen liittyy yleisesti vähän niin kuin johonkin, ehkä johonkin taktiikkaan, ehkä johonkin juoksun rentouteen ja tämmöiseen. How was it? It was okay. It was a fun race. It was a fun race, but I would have wanted a different outcome. Of course. Same for me last year. Yeah, you did exactly what I did last year. Yeah. Oh, Nice. now it's time for us to leave. Koska aloit olemaan Suomen parhaimmistoa ja onko nuorten SM-mitaleja? Voisiko sanoa, että sille ainakin omassa lajissani Suomen parhaimmistoon mä nousin siinä 2017-2018, eli siinä 23-vuotiaana, mutta sitten varsinkin tässä viimeisen 3 vuoden aikana on ollut myös semmoista niin kuin selkeämpää vielä läpimurtoa sinne niin kuin ihan vielä terävempäänkin kärkeen. Ja nuorten SM-mitaleja, niin mulla on niitä aika monta, että mä olin silleen nuorena aika lupaava, mutta varsinkin siinä 17-vuotiaana alkoi mulla semmoiset niin kuin haasteellisimmat vuodet, että siinä vähän niin kuin se kehitys pikkusen jämähti paikoilleen, että vaikka mä edelleen pärjäsin hyvin siinä mun omassa ikäluokassa, niin kuitenkin vasta semmoinen selkeä seuraava kehitysaskel tapahtui niin kuin 22-vuotiaana. Et silloin mä pystyin sitten nousemaan sinne ihan niin kuin yleisen sarjan kärkeen. Mikä on tonnin ennätys? No mä menin tilastopajasta tarkistamaan, että 1000 metrin ennätys on 2.57 vuodelta 2008, eli 13-vuotiaana juoksin edellisen kerran tonnin ja en ole sitten nyt tässä juossut, mutta mitä nyt sitten menisi, niin vähän paha sanoa, että meillä tonni vitosellahan meidän 1000 metrin väliaika on siinä varmaan niin kuin 2.27 tienoilla. Jos lähtisin tonnin kisaan, niin kyllä siinä niin kuin 2.20 alle lähdettäisiin tavoittelemaan, mutta aika paha arvioida, että mitä se lopulta sitten oli, mutta olisi kiva kyllä testata, että toivottavasti jossain kohtaa tulee tonnin kisa sitten vastaan. Mikä on pisin matka, minkä olet ikinä juossut? Se on 22 kilsaa. Pepsi vai kokis? Kokis. Messi vai Ronaldo? Messi. Kana vai kukko? Kana. Paljon penkki. En mä tiedä. Mennäänkö kokeilemaan? Pohjat tähän nyt on siltä osin, että mun penkkikokemus on justiinsa sanotaan 10-kertaistunut tässä vertillessä. Puututaan just tankoa. Tän pitäisi olla vielä se lämmittely. Niin hemmetti, ota!
Okei, 80 ei tule. Kyllä me tätä yritetään Vielä, niin. Mene! Mieti miten paljon progressio, se oli ihan lähempää kuin se 6-5. Tää ei saa niinku jäädä siihen, että mä teen 62 ja siitä enempää ei tiedä. Nosta! Helppo! Mitä hittoa? Siis tuolla olisi mennyt se seuraavakin. Musta menisi. tähän 2 minuutin palautuksen vaan, koska sä oot kuitenkin nylkky. Niin. Ja mä teen vielä tämmösen aktiivisen palautuksen. Joo. Niin, otetaan tossa 90 sekkaa päästä otetaan sitten. Mä laitan tähän sen 6-7 ja... Mene! Joo, no 80 seuraava. Se löytyy, jumalauta se löytyy. 2 minuuttia palautusta nyt lähtee ja hölkkäpalautuskin. Ja aktiivinen. 70. Mene! Työnnä! Kiitos, se alkaa vähän jo väsymään. Mitä tavoitteita ensi kaudelle? Ensi kesänä on tosiaan MM-kisat Tokiossa, niin siinä on päätavoitetta sitten, että pistetään nyt tässä sitten vaikka tavoitteeksi, että MM-välierät. Et siinä on tavoite. Ei ole kysymys, mutta uskon, että sun vlogit on varmasti pääosassa siihen, että mun kasin aika parantuu. Tää kyllä lämmitti sydäntä tää viesti, että kiitos siitä. Millä kuvaat vlogeilla ja mistä oot oppinut editoimaan noin hyvin? Suurin osa vlogimateriaaleista on kuvattu tällä mun kännykän kameralla, että tää on semmonen, mikä kulkee mulla niinku kaikkein helpoiten mukana. Ja miten mä sitten editoimaan on oppinut hyvin, niin tää videoiden tekeminen on ollut mulla semmosena intohimona sieltä 15-vuotiaasta asti, että silloin mä aloin enemmän harjoittelemaan sitä editoimista ja videoiden tekoa noin muutenkin. Ja sitten pikkuhiljaa tuli mulle työkin, että 7 vuotta sitten perustettiin firma sitten näistä videohommista ja sitä kautta mulla sitten löytyy tämmösiä vähän järeempiäkin kalustoja sitten, millä tulee sitten välillä kuvattu, että on droneja ja sun muita. Vietätkö ylimenon kautta ja jos joo, niin miten? Vietän ylimenon kautta ja mun mielestä se on tosi tärkeää myös ottaa ylimenokausi ja semmoinen sopiva loma niin kuin sen kauden jälkeen, että saa vähän niin kuin ennen kaikkea henkisesti nollattua vähän sen kauden päätteeksi silleen, että on semmoinen niin kuin tuore fiilis lähteä siihen seuraavan kauden harjoitteluun sitten, että mun mielestä se on niin kuin vähän vaarallistakin jättää ylimenokausi viettämättä kokonaan. Monesti siinä tulee lähdettyä aina jonnekin reissuun siinä ylimenokaudella, että viime vuonna tehtiin vaellusreissu tonne Haltille ja nyt sitten tänä vuonna oli sitten Kreikkaan lomareissu. Sitäkin kysyttiin, että missä kisassa oli paras tunnelma ja yleisö, niin kyllä se nyt menee tuohon Ruotsiottelun tonni 5, että oli kyllä spesiaalipaikka kisata. Totta kai olisin halunnut ton tonni 5 voittaa, mutta kyllä siinä Pilström oli tällä kertaa vahvempi, mutta onneksi sitten Samu ja Santtu hoiti homman kotiin silleen, että Suomella säilyi se johto sitten kokonaispisteissä, että voitettiin sitten Ruotsiottelu ja edellisen kerranhan Suomi voitti silloin 2018, mutta nyt sitten voitettiin sekä miehissä että naisissa, mikä on kuulemma tapahtunut edellisen kerran 90-luvulla. Mutta siis toi tunnelma oli kyllä jotain niinku ihan uskomatonta, että sieltä niinku esittelyjen jälkeen tultiin lähtöviivalle ja yleisö oli ihan fiiliksissä. Niin kova möykkä oli siinä stadionilla jo ennen sitä kisan lähtöä, että me ei kuultu sitä meidän lähtökomentoa ollenkaan, että pakko oli koittaa vähän
rauhoitella yleisöä, että saadaan edes kisa liikkeelle. Sitten semmonen pieni rauhallisempi hetki, lähtölaukaus ja taas ihan täys huuto päälle. Siinä oli niin kova ääni siinä ympärillä, että oikeastaan korviin sattui ihan siitä lähdöstä maaliin saakka. Ja sitten sieltä tuli vielä se otteluvoitto, niin oli kyllä mahtava vielä fiilistellä siinä stadionilla sitten sen jälkeen. Että toi oli kyllä semmonen, että se menee kyllä ehdottomasti uran kohokohtiin toi Ruotsi-ottelu. Että ei niin kuin voisi olla parempaa paikkaa päättää kautta. Et siinä oli kausi 2024. Tästä samalta paikkaa se lähti käyntiin vuosi sitten syksyllä. Kotimaassa kyllä treenit lähti kulkemaan oikeinkin hyvin. Sitten mentiin Etelä-Afrikkaan Dalsroomiin harjoitusleirille, onnistunut leiri siellä ja sitten suoraan hallikauteen. Ja se hallikausi oli ehkä silleen, että jos nyt tämän kauden päätavoitteena oli se olympiapaikka, niin hallikaudella tuli ehkä se ensimmäinen takaisku sitä olympiapaikkaa ajatellen, koska suunnitelmana oli, että kisaisi paljon siinä hallikaudella ja antaisi jo vahvoja ranking-näyttöjä sitten niin kuin kesää varten. Mutta se hallikausi jäi tosi tyngäksi, että tuntui, että siellä oli tosi vähän yleensäkään kisoja tarjolla ja mä en niin kuin päässyt semmoisiin kisoihin, mihin mä olisin halunnut päästä. Lähdettiin sinne sitten keväällä Flagstafiin leirille ja siinä tuli sitten se toinen takaisku sitten, että tuli kantapää vaivaa, joka sitten pilasi sen leirin ja jouduin sieltä tulemaan kesken kaiken pois. Mutta onneksi sitä saatiin kuitenkin kantapää nopeasti hoidettua ja yllättävän nopeasti sen jälkeen pääsi sitten takaisin hyvään kuntoon, että kun kesän kisat lähti pyörimään, niin tämä oli kyllä niinku tulostasollisesti tosi vahva tämä kausi, että parhaimpana sieltä totta kai tonnin vitosen Suomen ennätys, mitä oli pitkään jo jahdattu. Mutta vaikka tästä voisi tosiaan tulostason puolesta puhua uran parhaana kautena, niin tuntuu kuitenkin aika ristiriitaiselta sanoa, että tämä olisi ollut uran paras kausi, koska tosiasiahan on se, että tämä oli tosi tärkeä arvokisavuosi. Sinne oli asetettu ne päätavoitteet. Oli EM-kisoja, oli olympialaisia ja kumpiinkaan niistä mä en päässyt, niin kyllä se oli aika iso pettymys. Mutta ei tämä kausi niin kuin kokonaisuutena tunnu millään tapaa pettymykselle. Että oikeastaan päinvastoin tämä oli todella hyvä kausi, mutta toki sitten jos miettii vaikka, että minkälaiset ajatukset mulla silloin vuosi sitten oli, kun mä näillä penkeillä istuin, niin kyllähän tästä kaudesta erilainen tuli kuin mitä mä toivoin. Mutta kiitoksia oikein paljon tästä kaudesta, että homma jatkuu kovalla motivaatiolla seuraavassa vlogissa, missä ollaan sitten valmistautumassa jo kesään 2025, että palataan asiaan silloin. Kiitoksia paljon Super Thankseista, paina tykkäys, tilaa kanava ja kippari kuittaa. Mitäs meidän valmentaja sanoo? Siis suunta on todella hyvä. Elikkä nyt me levätään hetki ja sitten otetaan 19 kertaa 67,5 ja sitten se nousee. Liikuntamylly kello 20:37 Topi Raitasen Stadion Cooperin jälkeen. Joku on voinut nostaa 67 penkistä, mutta kukaan ei ole sitä 40.